5 pistettä, 20 otteluun 5 pistettä vähemmän mitä viime kaudella, ja nyt on Hönölällä hyvä jättö Fitsille, ja Fitsi täräyttää alkutahdit tähän iltaan. Serrano Fitsi, maali numero 2 tähän kevääseen. Merihelmi Höynälä rytmittää, pieni jättö, ja sen jälkeen iskee TPS 11-0. Tässä nähdään, miten tilanne rakentuu. Höynälä on keskustassa vapaana, Fitsi pelaa hyvin ykkösellä, ja siinä Kylmäluoma vähän katselee, kun Fitsi tekee oman liikkeen ja kun huomaa, että nyt pitäisi mennä, niin silloin on jo hieman myöhäistä. Tässä molemmat seuraavat Höynälää. Höynälä saa siinä imettyä 2 pelaajaa itseensä, ja Fitsi tekee tuollaisen taustajuoksun, niin sanottu give and go peli. Siinä tulee give ja tässä kautta eteenpäin, ja Saario tulee vastaan, pallo Höynälälle. Höynälä ottaa tyhjät pois, sitten Saario. Tuollainen pikku putti, se menee ohi maali, mutta sieltä löytyy Fitsi. Serrano Fitsi tekee töitä, ajaa vahvasti kohti maalia, tarjoilee, ja seuraava paikka on tässä, ja pallo maaliin. Merihelmi Höynälä kiepauttaa Katajan puikoista, ja peli on 2-0 TPS:lle. Höynälälle toinen tehopiste tähän iltaan. Serrano Fitsiltä erinomainen työ. Hän pääsee sieltä ohi Mäkisen, ja Rantanen laukoo, ja maalin edustalta oikeastaan siitä aivan Katajiston nenän edestä, ja kaksikin klassikpuolustajaa tai pelaajaa seuraavat siinä, kuinka Höynälä punnertaa ja saa käännettyä pallon maaliin. Kataja torjuu ensimmäisen, ja tuosta hieman jalka nousee ja varastaa siinä muutaman metrin, ja pallo laitetaan takaisin paikoille. Saario. Saario laukoo, ja TPS voittaa ensimmäisen finaalin. Jenna Saario kiskaisee kaukaa tuollaisen putoavan lehden, joka ei oikein kunnolla edes nouse missään vaiheessa. Krokilasi korkuinen takakulmaan. Ja sen jälkeen olisi saumaa sitten klassikilla mennä. Syöttöä siihen tulee, ja sieltä lähtee veto, ja sitten jo tyhjää maaliakin. Ja käsi on samalla pystyssä kuitenkin väliin, mutta sen jälkeen syöttö on heikko, ja saman tien haetaan uutta paikkaa. Ja siinä on nyt sitten tulee paikka, seuraava klassikin, ja siinä on mahdollista Vuorella kuitenkin pelastaa tämän tilanteen. Ja siinä voi olla kyllä sellainen torjunta, jolla voi olla valtava merkitys. Ja sen jälkeen olisi siitä tulee 2 TPS-pelaajasta ohi tämä syöttö. Ja sitten on sieltä tilanne, että Vuorella tulee vastaan. Tämä yritys. Lähellä se on se 2-0 maali. No, Nahomi siellä oli tätä hyökkäystä päättämässä. Ja sitten on toinen paikka, ja Jenna Saario tasoittaa. 13.56 toista erää pelattu, ja TPS Jenna Saario ottaa sitä ratkaisijan viittaa päälleen ja laittaa pelin yhteen. Se pitkä aika, kun ei sitä maalia tullut viime pelissä. Nyt saadaan mennä sitten melkein se 2 erää. Mutta hieno ohjaus, 2 tuollaista ohjausmaalia tässä pelissä. Ne molemmat kyllä hienoa katsottavaa. Nyt on sitten seuraava paikka, ja Jenna Saario kahteen yhteen. 16.32 näyttää toisen erän pelikello, ja Julia Kataja on ohitettu toisen kerran tässä pelissä. Ja jos puhuttiin siitä, että kuka sitä maaliteon roolia ottaa, kun ne Milla Nurnia siellä ei ole, niin Höynälä ei avaudu viralle nytkään näistä suoraa vetopaikkaa. Pietilä heittää siihen maalin eteen, ja siellä on Merihelmi Höynälä, joka niittaa pelin 3-1 ylivoimalla. Palloa maalille, niin hyviä asioita tapahtuu, ja näin se pätee myös nytkin. Merihelmi Höynälä ja pudotuspelien 10. maali lähtää, kun 8.05 on kolmatta erää pelattuna. Se siirtää siihen vierelle, käyttää siellä, ja seuraava laukaus Pitkäkangas kokeilee, mutta ei onnistu. Ja sen jälkeen on sitten Höynälä, ja Höynälä kiskaisee 4-1. Kyllä siinä nyt täytyy sanoa, että Classic vähän liian huolimattomasti pelaa tuon 6-5 pelin. Aikaa vaikka kuinka, niin ja sitten lähdetään siitä keskeltä vetämään, kun on TPS:llä vaikka kuinka paljon pelaajia edessä. Ja lopputulos näette sitten kuvaruudulta. Rike siitä puoletaan.
Höynälä palloa pisteelle ja sen jälkeen liikkeelle. Uudemman kerran käyttää sieltä Saariolta, sen jälkeen ajaa maalille ja sitten on Laura Rantanen. 18 sekuntia ehtii vierättää ja Laura Rantanen ilmasta napauttaa tämän pelin avausmaalin. Siinä ei kauaa mennyt, kun ensimmäinen osuma on jo klassikin Julia Katajan selän takana. Mistä hakisi? Rantasella toisella puolella on paljon tilaa nostaa palloa eteenpäin ja siitä nyt pääsee tuomaan toiselle puolelle. Sen jälkeen Saario, sieltä lähtee laukaus ja se on millin tarkka. Jenna Saario siirtää TPS 2-1 johtoon, kun mennään erään puolta väliä ja kellossa on aika 9.11. Jenna Saario muutenkin tässä sarjapietillä puolustamassa ja lopulta siihen tulee vähän yllättäenkin siinä Noora Vuorelle pallo, kun sitten on Höynälä ja Höynälä laittaa 3-1. 17:49 näyttää kello ja Meri Helmi Höynälälle, kun avautuu sitä tilaa, niin varmasti se pallo heilahtaa verkkoon. 12 maali pudotuspeleissä jo. Pietilä siellä myös tarjoamassa sitä syöttövaihtoehtoa. Pietilä tulee nyt ylös, pelaa siihen. Nyt on TPS:llä seuraava paikka ja siinä on 4-1. Siinä on 4-1. 4:57 näyttää kello. Ja nyt iskee TPS 4-1. Ja nyt tulee sitä vastuuta myös sieltä muiltakin ketjuilta, kun Maikola laittaa palloa pussiin. Tästä se lähtee. Hetkeästi kotiylöisö taputtaa, kun Jenna Saario siinä on kunnia kuja ja siellä on 5-1. Jenna Saario tuo pallon ylös ja tarjoilee Laura Rantaselle ja 5-1 TPS:lle. Kyllä sellainen kunniareitti annettiin Jenna Saariolle. Ja tietysti kun tiedetään, että siellä on Laura Rantanen toisella puolella, niin kyllä silloin pallo pussiin elähtää. Tästä se lähtee maalin takaa koko porukan läpi. Ohjaamassakin takatolpilta. Ei kuitenkaan siitä Manninen saa palloa maalin laitettua. Sitten tulee sieltä seuraavaan yritykseen Saario. Vähän joutuu yhdellä kädellä siinä taistelemaan. Sen jälkeen olisi Viljelyksen saama nostaa. Höynälä vetopaikka tulee ja sinne menee. Sinne menee Meri Helmi Höynälä, kun 51-49 on tätä peliä takana. Vaihtaa peli 6-3. Räätetään Rantasen kautta Virralle uudestaan. Sitten Meri Helmi Höynälä. Höynälä matala syöttö sinne takatolpalle ja Jenna Saario päivystää siellä, missä maaleja tehdään. Ja laittaa 1-0 taululle. 2:40 pelattu. TPS pitää palloa käytännössä koko tuon ajan. Ja lopulta Jenna Saario saa nautiskella Höynälän esityöstä. Lukemat 1-0. Pietilä lähtee paineistamaan. Hyvä vastaantulo Maikolalta. TPS:lle aukeaa 2-1. Maikola kokeilee itse ja sitten pallo menee Kristiina Kauppilan lavasta omaan maaliin. Epäonninen maali. Klassikin kannalta TPS:llehän tämä toki kelpaa ja Henrika Maikola pääsee siellä tuulettamaan hänen laukauksensa jatkotilanteesta. Tuo tapahtuu ja Maikola on vähän itsekin ihmeessään, että jos oikein lui. Pitää palloa, pelaa uudestaan Höynälälle. Fitsi ja Rantanen tekevät liikkeitä maalin edustalla ja sinne pelataan. Fitsi pääsee kiskaisemaan ja siitähän niitä tehoja tulee. 36 sekuntia kellossa. Seran Fitsi on maalin tekijänä ja ylivoimalla syntyy TPS 3-1 maali. Se on Fitsille tämän kevään kolmas maali ja ensimmäinen maali tähän finaalisarjaan. Sveitsiläishyökkääjä vie TPS 2 maalin karkumatkalle. Saa pallon Kylmäluomalle. Kylmäluoman syöttö epäonnistuu ja Marttala yrittää päästä väliin. Kylmäluoma haastaa hyvin, mutta sen jälkeen pallo jää matkalle ja Fitsi kääntää. Serana Fitsi ja laukaus tulee ja pallo on maalissa. Kyllä se sinne menee. Veera Kuosmanen on nähdäkseni pelaaja, joka on viimeinen, joka palloa koskee, tai hän ainakin laukoo pallon, mutta onko siellä maalin kulmalla sitten vielä jatkajia?
niin sanottu pohjaan palaaminen keskialueella ja Veera Kuosmanen saa päättää tämän TPS:n käännön. Hyvä ottelu. Sanonut sen, mitä kentällä tapahtuu. Höynälä, Höynälältä syöttö. Ja sitten lähtee laukaus, joka painuu maaliin. Noora Rantanen täräyttää 5-1 taululle. 34-07. Se tulee kyllä todella yllättäen. Ei ole mikään ihan ykkösluokan maalintekopaikka, mutta ei aina tarvitsekaan. Se on toinen osuma Noora Rantaselle. Virtaa sitten pitkä kangas, kylmäluoma poikittain. Saario katkaisee, maali on tyhjänä. Jenna Saario osuu tyhjään maaliin ja saa TPS-kannattajat riehumaan. 6-2 tyhjän rysään. Kapteeni Saario ajassa 56-55. Ja näin on TPS:llä jälleen 4 maalin johto. Jenna Saario, joka aloitti maalinteon tässä ottelussa, saattaa sen myös lopettaa. Aikaa tässä nyt toki on vielä, mutta 6-2 taululle. Ja seuraavaa palloa siellä on Rantanen, niin siellä on myös Höynälä. Höynälä tulee ja vetää pallon maaliin. Kyllä se niin vain on, kun Meri Höynälä antaa tilaa, niin sieltä se pallo varmasti maaliin laitetaan. Kohta 8 minuuttia ensimmäistä erää pelattu. Ja Meri Höynälä laittaa hunajatan soimaan kupittaalla. Ja 1-0 TPS:lle. Siinä edessä, mutta Classic saa pelattua tuonne viivaan ja seuraava yritys. Ja sitten on avautumassa melkein jo Fitsille paikkaa. Pietilä, saako siitä pelattua? Kyllä saa! Ja Fitsi laittaa pelin 2-1, kun 5.27 on toista erää pelattu. Nyt tarjoillaan sitä paikkaa TPS:lle ja kyllä se sen hyödyntää maalintekijänä Seraina Fitsi. Ja TPS 2-1 johtoon. Tästä se lähtee. Siinä oli Classicilla oli ensiksi pallo. Ensimmäinen yritys pysähtyy sen Fitsiin. Vielä kerran. Sellaista yliotetta, että sieltä kahden maalin johtoon päästäisiin, paitsi että nyt päästään. Laura Rantanen maalin edestä pääsee huiskaisemaan ja siirtää TPS 3-1 johtoon. 8-20 toista erää pelattu. Ja saman tien kun siitä mainitsee, niin saman tien TPS siirtyy kahden maalin karkumatkalle. Laura Rantanen toista erää. Ja uutta paikkaa olisi siitä jo tulossa, mutta TPS peittää tämän laukauksen. Ja sitten on kiire jo toisessa päässä. Kuosmanen ja laittaa 4-2. 39-14 kokonaisaika on käytetty tässä pelissä. Ja Kuosmanen pääsee laittamaan TPS jälleen kerran kahden maalin johtoon. Ei kestänyt kauan se ilo tuosta Classicin kavennuksesta, vaan tässä sitten se tulee. Laukaus siihen pysähtyy, sen jälkeen pitkää pallo eteenpäin. Painetta. Höynälä kuitenkin tulee sieltä myös Hämäläisestä ohi. Noora Rantanen vetää ja sinne painuu. 8-14, kolmatta erää pelattua. Noora Rantanen siirtää TPS:n 5-2 johtoon. Ja turkulaiset tarraavat entistäkin vahvemmin kiinni Suomen mestaruuteen. Sinne se uppoaa. Rantanen, joka alkufinaalit oli sivussa, mutta sitten mukaan rosteriin. Ja iso lisä tietysti on ollut TPS:lle. Ensiksi loistava Höynälän juoksu siitä kahden pelaajan välistä. Aikaa jäljellä. Laitila pelaa vielä kerran ylös. Kylmäluoma nyt hukkuu sitten siihen lavasta pallo. Ja se ei riitä! Anteeksi. TPS voittaa 5-4 ja voittaa kolmannen Suomen mestaruutensa kolmannen peräkkäin. Tälle Classicille heidän kommentteja sitten on tietysti luvassa sen jälkeen, kun siitä se pytty nousee. Ja TPS juhlii Suomen mestaruutta kaudella 2023-2024.